Jos sua kiinnostaa verkkokauppabisnes ja sä et tiedä miten aloittaa ja nää, niin tässä on realistisia asioita, mitä sun kannattaa niin kuin ottaa huomioon. Varsinkin se, että kun me ollaan tehty reilusti yli 10 miljoonan dollarin myynti näiden vuosien aikana, niin tässä on muutamia juttuja, mitä kannattaa huomioida. Ja tulee aika paljon kysymyksiä siitä, että miten voi onnistua verkkokaupassa ja mitä se vaatii, mutta sitten ne realistiset odotukset, niin ne pitää myöskin huomioida. Eli käytännössä kun lähtee verkkokauppabisnekseen, niin se maksaa, aina maksaa jotain. Et joko tietotaitoa tai sitten sun pitää maksaa se niin kuin jollekin toiselle, joka tekee sulle se kaiken. Ja varsinkin alussa niin teemat maksaa, mainonta maksaa, testaaminen maksaa. Eli pitää olla jotain rahaa laittaa ja investointia siihen. Niin esimerkiksi sä avaat raflan tai ihan minkä vaan muun bisneksen, sun on pakko laittaa jotain investointia siihen. Niin. Ja aika usein tulee myös kysymyksiä, että vähän epärealistisia odotuksia siitä, että haluaa tehdä 30-50 miljoonaa verkkokaupalla, mutta sitten niinku ei ole rahaa aloittaa, että se ei onnistuu sillä lailla. Että kyllä mä voin sanoa, että suunnilleen arviolta niin 10 miltsin tekemiseen, niin kyllä sulla menee silti 500 ehkä miljoona, riippuen siitä, että kuinka paljon sä oikeasti niin kuin investoit siihen, niin joku voi saada sen, se ei ole halpaa. Et kannattaa oikeasti olla niin kuin mielessä, että niin kuin se on oikeasti bisnestä ja se maksaa. Sitten joitain asioita, mitä kannattaa huomioida, mitkä niin kuin maksaa, kun tekee verkkokauppabisnestä, on esimerkiksi se teema, mainonta, työntekijät maksaa, kaikki testailut maksaa. Sitten sen lisäksi, jos sä päätät tekee hakukoneoptimointia, se maksaa, backlinkien hommaaminen, ja se maksaa. Ja sitten jos sä päätät ottaa niin kuin virtuaalassareita tai työntekijöitä, niin ne maksaa. Sitten jos sä päätät, niin kuin, jos sulla tulee vaikka refundeja, mistä sä et pysty tavallaan, sulla tulee refundeja ja sit sä et pysty tavallaan, sun pitää palauttaa ne rahat, niin sä saat vähän pitää itsellesi, mutta silti niitäkin saattaa tulla, ja jos sä käytät sen rahan, sen palautusrahan jo johonkin muuhun, esim. Mainontaa, ja sit sä joudut niin kuin miinukselle. Eli sun pitää olla omaa kassaa myöskin siinä. Eli kaikkia tällaisia pikkuasioita pitää huomioida, niin ettei tule ongelmia. Ja sen lisäksi vielä, niin ne odotukset alussa kannattaa olla vähän pienemmät kuin se, että haluaa tehdä 100 miltsiä. 100 miltsin firmat, niin ne käyttää miljoonia, että ne pääsee siihen. Niin. Että se, että niinku sä avaat sen ekan verkkokaupan, sun pitää olla pro, keskustelee toimittajien